Just text, I know it's a toss up, but I hate the fact that we lost touch. The Uber pulling up on call. Tell me, is you trying to fall through? I'ma leave it up to you. What you wanna do? Look, I'm trying to spend this time with you. Know we overdue. What you doing right now? Baby, won't you swing my way? It's been a day and I've been thinking out loud. I know I want you. Long time since the last time. Meidän pitää nyt heti alkuun antaa vähän updatea sille, että miksi pellolle pyörii tää koko aika. Ne, jotka ei oo nyt ihan kartalla tästä kuviosta, mikä juttu on, niin pelluhan asuu siis nyt täällä. Pellun remppa on vielä niin kesken, että sinne ei pysty muuttaa, ja sit pellu kuitenkin luovutti sen nullin. Niin täällä me nyt sitten kuukataan yhdessä. Itse asiassa ensi viikolla saattekin ensimmäisen tämmösen remonttivlogin, mutta se ei ole kyllä vielä semmoisessa kunnossa, että siellä pystyisi asua. Niin kuin aikaisemminkin ollaan kerrottu, niin se remontti aika lailla eskaloitu. Mutta ne kaikki detailsit remonttiin liittyen niin tulee sitten tuolla remppasarjalla. Joka nyt vihdoin sitten tulee ensi viikolla ensimmäinen jakso ulos. Mulla on kuvattu siihen ihan hirveesti ja moni on kysynyt noiden videoiden perään, mut kun meidän on pakko saada siihen materiaalia ennen kuin voi julkaista. Ja silleen, että siinä näkyy vähän, että se menee eteenpäin. Joo. Ja myös se on vähän hankaloittunut tätä normiarjen kuvaamista, koska sit me ei haluta kuitenkaan kuvata niitä remppajuttuja näille normiblogeille, koska siitä tulee erillinen sarja. Ja me ollaan käytännössä joka ikinen päivä oltu remppaamassa. Niin tänään ja huomenna on sellaiset päivät, että me ei mennä remppaan, niin me otetaan heti niin kun nyt nämä normiblogit haltuun. Niin siksi me kuvataan tänään ja huomenna. Huomisen blogi, niin se ei tule tälle samalle, vaan se tulee sitten parin päivän päästä, muutaman päivän päästä. Ei ihan muutaman. Onhan niistä viisi päivää. Joo, näillä on viiden päivän väli. Nyt tehdään aamiaista ennen kuin aloitetaan työt. Me tehtiin eilen valmiiksi meille chia puddingit. Tää on ihan semmonen lemppari aamupala. Voin sanoa, että minuutissa saat tän tehtyä. Ja sit se on niin ihanaa, että aamulla sulla on aamupala valmiina. Että ei sun kiirees välttämättä tarvii käydä sitten tekemään. Ja mä voin sanoa, että tämä on ollut kun on arjen luksusta, kun Fellu asuu täällä. Siis mähän sain tänne niin kuin kokin. Private kokin. Silleen mä elän mun unelmaelämää tällä siis hetkellä. Yksi päivä mä tein Emilialle sellaisen kuha-annoksen. Siis Emilia oli vaan silleen, että ei vitsi, tää on ihan sika hyvää. Että jos mä olisin oikeesti tosi rikas, niin mulla olisi private niinku private kokki, joka kokkaisi mulle joka päivä kuhaa. Siis mä oon katoin silleen, sä elät sun unelmaa, etteikö sä tajuu, et sulla on ollut. Mut ei mä nyt joka päivä kuhaa syödä, mut joo. Mut joo. Hyvä, jos musta on ollut jotain apua täällä. Mut joo, no. Tää on niin hyvä. Tämmönen super freesi. Baby, won't you swing my way? It's been a day and I've been thinking out loud. I know I want you. Long time since the last time. Got a tab, we could run up. Knew you from the way, now we grown up. My look, yeah, made the realest ones nervous. But if you want it, tap in. I think that I know somewhere that we could go to crash in. We could keep the pace on slow jam. Don't leave me on red. Can we go back where we first began? No plans, all we have is the moment. Jos tässä kamerassa näkyy noit mun pilkkuja naamusta, mä blendaan ne sit myöhemmin. Mä oon muuten ottanut ripsien pidennykset pois. Mä nyt vähän yritän tällaista naturaalimpaa lookia tässä. Ainakin jonkun aikaa pitää. Mulla ei myöskään ole rakennekynsiä tällä hetkellä. Se on ihan sen vuoksi, että kun rempataan tuolla, niin kynnet ei kyllä siellä kestäisi. Niin. Ja ei ole hiusten pidennyksiäkään. Että nyt on kaikesta tällaisesta ylimääräisistä pidennyksistä ja kynsistä hetkeksi luovuttu. Ainakin on mä nyt ollut ainakin yli kuukauden ilman mitään. Kiva vaihtelu. Butterflies trapped in your rib cage.
Let me know we on the same page. And you hit a text, voice, note or an emoji. Waiting on day for your name. Mut siis kello on nyt jo 20:25, kun mun piti lopettaa tänään 3:00. Mut mä en vaan malttanut, kun mä olisin, että mun on pakko saada nää hoidettua, niin sit jää hyvä fiilis, mutta nyt vähän fiksaudutaan. Kiira ja Verna on tulossa tänne Emilian luokse nytten 6:00 aikoihin. Me tehdään ruokaa yhdessä. Siis Fellu äsken selitti, että on kauhean semmoinen niinku syke päällä tuon työpäivän jälkeen. Ja mullakin oli aivan järkyttävä loppurutistus. Mä olin Fellulle sitten, että mun on pakko laittaa podcasti niinku hetkeksi pyörii, että mä saan sen rauhan. Et mä pystyn niinku... Nyt loppu työt ja nyt rauhoitu, koska mulla on monesti silleen, että jos mä teen tosi nopeasti vaikka jotain työkeissiä, mulla jää semmonen niinku syke päälle. Tää on kyllä mulle semmonen, että mä rauhoitun, kun mä laitan podcastin päälle, kierrän nää hiukset loppuun ja sitten voin aloittaa viikonlopun. Eiköhän se nyt alkanut Fellu toi tähän mulle viinilasille. 3 viikkoa sitten poistettiin Instagram. Tai Instagram jäädytti mun tilin, koska mä olisin muka postannut jotain sisältöä, mikä on niiden käyttöehtojen vastaista, mikä ei todellakaan pidä paikkansa varmasti joka ikinen, joka seuraa mua, niin tietää, että siellä ei ole ollut mitään, mikä olisi rikkonut niiden käyttöehtoja. Näihin aikoihin, kun mulla poistettiin, ihan tosi tosi monilla poistettiin myöskin IG:t, mutta sitten ne palautettiin saman tien. Ja tosi monilla on jo palautettu IG, että ne on poistunut samoihin aikoihin kuin mulla, mutta mulla ei vieläkään. Ja mä oon siis joka päivä pommittanut, mä oon laittanut yhteydenottoa IG:lle, Facebookille ja Metalle, mutta fakta on se, että Instagramilla ei ole minkäännäköistä asiakaspalvelua. Mulla on tullut lukuisia viestejä silleen, että kannattaa olla IG sen yhteydessä, mutta mä voin vannoa, että se ei ole niin helppoa. Vaikka tosta on nyt noin pitkä aika, mä koitan pysyä positiivisena ja koittaa jatkaa ton asian hoitamista, koska eihän ne voi vaan poistaa noin IG:t niinku tosta vaan jonkun niiden ongelman vuoksi, mikä Metan päässä on. Ilmeisesti joku todella iso ongelma, koska tosi monilla on poistettu IG-tilit aiheettomasti. Ja mullakin IG on yllättävän suurikin osa mun tulonlähdettä. Luojan kiitos, se ei ole mun ainut tulonlähde, että mulla on kuitenkin päätyö, mitä mä teen. Ja näin, mut siis ihmiselle, jolla esimerkiksi tulonlähde olisi täysin riippuvainen Instagramista, tää olisi vielä niinku pahempi asia, mut silti tää harmittaa. Ja harmittaa se, miten paljon mä oon joutunut käyttämään mun aikaa tohon. Tällaista tää on, tää taas niinku opettaa just sen, että sä et voi laittaa käytännössä Instagramin varaan sun koko elämää. Ja mä oon siis saanut kyllä Facebookilta viestin, missä pyydetään, että mä laitan musta kuvan henkkarin kanssa. Ja mulle on tullut Facebookilta ilmoitus, että mun henkilöllisyys on niinku vahvennettu ja että ne uskoo, että minä olen minä. Silti mä en ole vielä saanut sitä mun IG takaisin, kun sieltä tuli viesti, että asia on hoidettu, että sä saat sun kaikki niinku tilit ja niinku sun yritystilin ja nää takaisin, mut ainakaan vielä mä en oo saanut. Et toi on just niinku niin ärsyttävää, kun saa silleen vähän positiivista valoa ja siltikään mitään ei tapahdu, niin tää on niinku se, kun mä sanoin, että nyt ei oo niinku mitään kuulunut, niin just tän hetkellä ei oo kuulunut, mut on sieltä niinku jotain vastattu kuitenkin. Yksi syy, mistä tää saattaa johtua, on se, että joku on vaan ilmiantanut kiusallaan. Tai sitten joku feikkiprofiili, joka on tekeytynyt muks, on ilmiantanut tarpeeksi monta kertaa mun käyttäjää, jolloin Instagram on sit poistanut mun käyttäjän sen vuoksi, että mä olisin rikkonut niiden käyttöehtoja, että mä olisin tekeytynyt joksikus toiseksi henkilöksi, tai sitten jos joku olisi hakkeroinut mun käyttäjän, mutta sen ei pitäisi olla mahdollista, koska mulla on kaksivaiheinen tunnistus. Mä en ole ikinä antanut mun IG-salasanaa kellekään, mä en ole ikinä kirjautunut mihinkään tämmöisiin sovelluksiin, missä voisit vaikka nähdä, että kuka unfollaa sut tai tällaisia. Et mun salasana ei oo voinut joutua väärin käsiä. Mä voin sanoa, että kukaan ei arpeisi mun salasanaan. Se on niin omalaatuinen. Me ruvetaan just kohta miettimään Fellun kanssa vähän, mitä laitetaan illalla päälle.
Me ollaan saatu yhteistyöt varten muutamia vaatteita nelli.comilta. Ja me valkattiin just sellaisia vaatteita, jotka just sopisi tällaisiin illanistujaisiin tai kun haluaa vähän pukeutua kivemmin. Mutta meillä on myös alekoodi teille. Tuolla meidän koodilla niin saatte alennusta Nelly by Nellin tuotteista. Siellä on muutamia tuotteita, jotka ei kuulu tuohon alennukseen. Mutta ehdottomasti tämä Black Week-kampanja kannattaa hyödyntää. Illan outfit-vaihtoehto ykkönen on tällainen tosi bling bling mekko. Ja sitten tällaiset kengät, sukkabootsit niin sanotusti. Joo. Ja sit vielä. Siis mun mielestä toi takki on niin kiva. Siis toi on ihana. Ja se mitä sä sanoit mullekin tosta mekosta, toi mekko oli siitä ihan superhyvä, että toi oli joustava kangasta. Ja se on kiva, että vaikka se on aika tommonen niinku ns-tyköistuva, niin se silti antaa vähän silleen armoa. Mut joo, ennätäkin. Mä voin näyttää seuraavaksi. Joo. Mun asun. Mulla oli tämmönen tuubitoppi. Se, mistä mä tykkäsin ihan super paljon tässä topissa, on se, että tässä on niinku toppaukset rintojen kohdalla, joten alle ei tarvii rintsikoita. Tää oli kiva. Sitten mulla oli tämmöset satiiniset pöksyt. Ja sitten mä näytän vielä yhden takin, mihin mä oon ihan rakastunut. Tää on tämmönen pitkä musta villakangas takki. Ja tässä oli tällainen vyönaru, vähän niinku että mä saa tälleen sidottua myöskin. Näkyyköhän tää kokonaan. Siis mä tykkään tästä niin paljon sen vuoksi, että tää on kivaa, rentoa, laskeutuvaa kangasta ja mukava päällä. Ja mun asuvaihtoehto kakkonen on tällainen satiiniasu. Itse asiassa sama pöksyt, mitkä Fellu oli päällä tuossa äsken, niin tästä on tämmönen koko jakkupuku. Eli tää on tällaista kiiltävää kangasta. Musta tuntuu, että mä jätän tän asun tän illan asuksi. Tää on oikeesti tosi mukava päällä. Mä rakastan muutenkin tällaista kaikkia jakkupukuja, niin tää on kiva tämmönen pieni twisti, kun tää on tämmöistä kiiltävää kangasta. Mun asuvaihtis kakkonen on tällaiset nahkapöksyt ja sitten tämmönen sydänmallinen kaulus tässä paidassa, tämmönen paita. Ja sit nää samat sukkaa butsit. Vaikka tää on tämmönen perustrikoinen paita, niin tää kaulus tekee tähän tämmösen kivan yksityiskohdan ja tekee tästä sen vuoksi musta, tai mun mielestä, vähän juhlavamman. Mulla on ollut semmonen viharakkaussuhde matalavyötäröisiin housuihin, että mä tykkään kauheasti, miltä ne näyttää muiden päällä, mutta mä en ole ikinä oikein itse tykännyt käyttää, mutta nyt mä ajattelin, että mä testaan. Ja siis, en mä tiedä, mun mielestä nämä on kyllä kivat. Että ehkä niinku napapaitaa mä en näiden kanssa käyttäisi, mutta just tämmösen niinku vähän pidemmän paidan kanssa on kivat. Mut joo, tässä oli oikeastaan meidän molempien asut. Mut muistakaa hyödyntää tää meidän koodi EF35. Sillä saatte 35% alennusta näitä 4x4 tuotteista, joka on oikeasti superhyvä alennus. Niin hyödyntäkää se, jos teillä on jotain, mitä löydätte Nellyn sivuilta. Nyt mä lähden kauppaan Kiira ja Vernan kanssa. Me sovittiin, että me nähdään siellä kaupalla ja käydään hakee tarvikkeet ruokaan. Mitä me tehdään? Kuvasin äsken tällä kameralla, niin tuossa meni jotain. Aina oli vähän nuorempia poikia, mutta kävi huutamaan, että shoutout vlogille. Sitten siitä teille shoutout, ketä ikinä olittekaan. Won't you swing my way? It's been a day and I've been thinking out loud. I know I want you. Long time since the last time. Got a tab, we could run up. Knew you from the way, now we grown up. My look, yeah, made the realest ones nervous. But if you want it, tap in. I think that I know somewhere that we could go to crash land. We could keep the pace on slow jam. Don't leave me on red. Can we go back? All we have was the moment. This text, I know it's a toss-up. I hate the fact that we lost touch. Tulipa hyvän näköistä. Vitsi, kello on jo ihan super paljon. Kiira ja Verna lähti äsken. Tehtiin itse just tota pastaa. Tuli ihan super hyvää. Ja sitten sen jälkeen tilattiin vielä karkkia ja sipsiä.
ja limu. Niin oli tämmönen super rento ja kiva ilta. Mut joo, nyt me mennään nukkumaan. Jatketaan vlogin kuvausta huomenna, mutta se tulee, huomisen vlogi tulee vasta muutaman päivän päästä ulos. Niin muistakaa tilaa meidän kanavaa ja laittaa tosta, siinä on semmonen kellonkuva, niin kuin painatte siitä. Niin sitten teille tulee ilmoitus, kun meiltä tulee seuraava vlogi. Mutta me nähdään ensi videossa. Kiitos, kun olette katsomatta meidän vlogin. Pus, hyvää yötä!